Moikka, Kulttuurikuldur täällä. Viime lauantaina olin Valkeakosken kaupungin teatterissa Valkeakosken 100-vuotisjuhlanäytöksessä. Ja ohjaajana ja dramatisoijana oli Minna Kangas. Ja tässä oli valtavan iso porukka, että en oikein yritäkään näyttelijöitä luetella. Eli siellä oli sekä näyttelijöitä että sitten harrastajanäyttelijöitä. Ja yhdessä suuressa roolissa oli Alma Koskinen, joka sitten tätä Sigridiä esitti. Ja sitten Martta oli toisessa suuressa roolissa. Ja siinä oli monia, eli Martta Halminen kertoi, ja häntä esitti Sanna Malse. Ja sitten siinä oli näitä nuoria naisia, jotka esitti näitä punakaartisotilaita. Ja siinä oli suuri joukko muita avustajia ja replikoivia näyttelijöitä todella paljon. Ja tämä oli todella semmoinen erittäin koskettava ja liikuttava. Anneli Kanto oli tehnyt tähän käsikirjoituksen, tai alkuperäisteos oli Anneli Kannon, eli Veriruusut. Kirja on olemassa. Ja se kosketti ja liikutti, koska me oltiin siellä Valkeakoskella ja tapahtumat oli hyvinkin lähellä. Eli siinä oli käyty sitä historiaa ja oli tutkittu myös dramatisointivaiheessa niin kuin Valkeakosken kunnan arkistoja. Ja siinä oli varmaan aika tarkasti se 1917 syyskautta ja sitten sitä 2018 kevätkautta, kun se punaisten ja valkoisten Suomen sisällissota oli pahimmillaan. Ja ei ollut oikein helppoa olla kummallakaan puolella, koska aluksi ne punaiset oli niin kuin enemmän vallalla ja sitten suojeluskuntaväki oli ahtaammalla, että niitä käytiin hakeen, mutta sitten kun se kääntyi näin, että suojeluskuntaväki eli valkoiset oli voitolla, niin sitten taas oli hirveän hankala olla siellä toisella puolella. Ja suomalaisia siis vietiin vankileireille ja heitä myös ammuttiin runsain mitoin. Ja oli varmaan rankkaa olla sekä mies että nainen niinä aikoina ja kuulua mihin tahansa perheeseen, että varmasti jokaisella, niin kuin siinä teoksen alussa sanottiinkin, että varmaan jokainen nykyihminen, niin hänellä saattaa olla sekä sieltä punaisen puolelta että valkoisten puolelta niitä aikaisempia sukupolvia, joku esi-isä tai äiti tai mummo tai vaari tai isotäti tai iso setä. Ja tämä niin kuin seurasi tätä yhtä Sigridin perhettä ja hänen ystävyyttään Martan kanssa ja kuinka Sigridin koti oli vähän, että äiti oli semmoinen tiukan uskonnollinen ja isä oli kuitenkin semmoinen mukava hevoskuski. Ja kuinka se Sigrid joutui sitten rippikoulun jälkeen töihin menemään ja kuinka siellä tehtaalla sitten työnjohtaja käyttäytyi huonosti ja käytti tätä tyttöä vähän hyväkseen. Ja koska tämä on aika alkuvaiheen kohtaus, niin pystyin sen paljastamaan tässä, mutta että kaikella näillä on sitten jälkensä ja siellä sitten tämä tehtaan porukat sitten houkutteli Sigridin mukaan, kun oli tämmöinen työväenkokous ja sitten sitä kautta sitten myös tuohon punaisten riveihin ja hänhän sai aivan uutta elämänvapautta sen palkkatyön myötä. Isä opetti, että ota siitä ensin itselle vähän rahaa, että koska jos sä niin kuin viet sen koko palkkapussin äitille, niin,
niin sitten sä joudut kerjään siltä omia rahoja, että ota aina päältä vähän omat rahat. Ja sittenhän niin kuin rupeaa teettää puseroa ja hametta ja vähän kaikkea erilaista ja sitten pääsee työväen tansseihin ja hänelle tulee semmoinen uusi elämä siinä. Mutta sitten kun opetetaan sotilaaksi ja käsittelee asetta, niin sitten hän huomaa, että kyllä ei tämä, että sodassa on kyllä, joutuu itkemään ja käsittelemään hyvin vakavia asioita, että kyllä tämä, niin kuin, tämä ei ollut mitään semmoista, että nyt vaan niin kuin riemuitaan, vaan tässä oli ihan aidot asiat tässä näytelmässä ja tuota, hirveän hyvät roolisuoritukset. Että tota, ja sitten näytöksen lopuksi sitten tietysti Tarja Filatov palkitsi Minna Kankaan teatterialan tämmöisellä kultaisella ansiomerkillä ja punaisin ruusukkein. Ja onneksi olkoon Minna Kangas erinomaisesta ohjauksesta ja dramatisoinnista veriruusut ja samoin palkinnosta. Kulttuurikuldur kiittää tästä upeasta teoksesta kaikkia tekijöitä ja suosittelee kaikille, että menkää katsomaan. Hieno teos.